Haluaisin todella tietää, mitä syöt. Onko se jotain, mistä todella pidät? Se on leipä, pala, leivän pala. En tiedä, se on leipä. Oi, leipä. Kuulostaa mielenkiintoiselta. Onko se yksinkertainen voileipä vai onko siinä joitakin herkullisia aineksia sisällä? Kaikilla ainekset ovat yksi leipä ja toinen leipä. Okei, vain leipää. Ehkä yksinkertaisella täytteellä, kuten voilla tai jollain vastaavalla, eikä niin? Ei leipä voileivän sisällä. Ymmärrän. Joten se on kuin voileipä toisen leipäviipaleen sisällä. Se on mielenkiintoinen yhdistelmä. Kyllä, ehkä voit vain kuvailla makua tai rakennetta. Luuletko, että se on pehmeä, rapea vai jotain muuta? Se maistuu leivältä. Se kuulostaa järkevältä. Luuletko sen toimivan hyvin vai ajatteletko lisätä jotain? Saatani yrittää lisätä vähän enemmän leipää ensi kerralla.